Ei, mutta silloin täällä tulisi enemmän ajettua, se olisi mukavampi ohjelma. Totta kai. Paljon se nykyaikana maksaisi? Ei oo tullut kysyttyä. Voi löytää jo romuttavuutta. Niin joo. Kyllä se helpolla euroa yhtä paljon maksaa. Varma. Niin romuttavalta niinku varaosin maksaa. Ei niinku uuden. Eikä varmaan sitä. No onko paljon se vuotaa? Ei se Käsi tuota kas- aina kato pumppu. Sen mä tiedän, että käyntiin lähtee aika hyvin. Tiks, tiks. Se maadotusko siinä nyt temppuu? Täällä on tällainen piuha semmoista syystä poikki menosta vaihtaa. Sinusta on raskaan muodissa. No tää kerran on jo tänä vuonna käynnistetty, silloin se lähti oikein iloon. Ei pala taas mitään. Mikä vehje siinä on oikealla? Tää on päällystäkatkaa. Tää saa retorisin tähän piruttiin. Täältä menee sitten maarunkoon. Oh. Joo. Runkoon menee vähän sellainen kaapeli, niin se on aina... Aina tähän. Mä laitan. Se on jännä, että noi tarvikepäävirtakatkaisijat, niin ne rupee temppuilemaan. Ei tää oo päävirtakatkaisija. Se on se johto. No helppohan se on pykätä sitten sun. Niin onkin mulla siihen valmis Joo. johtokin. En mä kerran vaihtaa. Kyllä nyt vaihtaa. Se on pakko. Niin, kyllä. Ja keskisellä näitä suonia. Niin kuin Fortsonissakin on se uuden karhea päävirtakatkaisija, mutta kyllä jo temppuilee. Kun mä sitä testasin. Monta kun yrittää startata, niin heti on vähän niinku sammu. Ja apu pieni. No. Missä se oikein on niinku sitten niinku... Kyllä niinku on yhdis, mutta... Ei se nyt räkköä, kun se silloin laitettiin käyntiin ketään. Minkä tää on Simo muuten purkanut, kun tähän ei ollut ruuvattu edes takaisin niitä mutteleita, mitä tästä on otettu pois. Ollaan ainakin hyvin. Missä muuten tuon kaikki osakkaan, mitä Simo on tosta purki? Näistä johtoa painaa virtaa. Ei tuu virtoja vielä. Ei oo mitään. Minkä se silloin on kerran muka saatu? Pitää vaan uusia johtoja laittaa. Niin. On tämä saatu. Melkein. Ei näy kyllä, ei kun täällä se kyllä näkyy. Joulupää yhteen. Jonnekin se menee hyti alle. Häh? Hyti alle se menee jonnekin. Siinä on se... Ja niin näkyy paikkaa ajettu. Simo se on vetänyt itse asiassa tän talvella. Oikein kompressori ja kaikki. Ei tuu vieläkään.
Mistä se löi kipinä? Tiiä. Tämähän ei oo käytössä ollenkaan tämä. Jokkas on kierteessä. Kato Simo laittoi sen nostaa. Se on vika. Sama vaihe kun siitähän puuttuu ruuvia. Niin puuttuu. Ja mistähän se Simo on ne kaikki nakan? Ottaa se. Minkä? Nyt ainakin palaa kirkkaasti. Heti lähti.